Moikka, Jannika Balanssilta täällä. Tänään meillä on ohjelmassa neljän liikkeen keskivartalotreeni, jossa hyödynnetään meidän balanssivalmennuksen vastuskuminauhoja. Ensimmäisessä liikkeessä asetetaan toi vastuskuminauha tuonne jalkojen väliin. Sitten laitetaan kädet tukevasti maahan. Nostetaan lantio ylös ja lähdetään tuomaan jalkoja vuorotellen tänne ylös ja eteen. Toisessa liikkeessä laitetaan vastuskuminauha tänne samaan paikkaan kuin edellisessä. Sitten laitetaan kädet tänne taakse vähän koukkuun ja lähdetään vähän niin kuin pyöräilemään täältä vuorojaloin. Kolmannessa liikkeessä vastuskuminauha taas sinne jalkoihin. Sitten mennään kylkiasentoon. Suoristetaan alempi jalka ja lähdetään tuomaan tätä polvea tätä kyynärpäätä vasten. Neljäs eli viimeinen liike on vuorikiipeilijä. Eli laitetaan tämä nauha tänne jalkoihin, otetaan hyvä asento ja lähdetään tuomaan vuorotellen polvia kyynärpäitä kohti. Siinä oli meidän neljän liikkeen keskivartalotreeni vastuskuminauhoilla. Ja tässä treenissä sä voit hyödyntää 30 sekunnin työaikaa ja tehdä semmoisen 3-4 kierrosta. Kiitos, että katsoit meidän videon ja hyviä treenejä!